Tarinan ydinhän on hyvä idea. Mä sain hyvän idean aikoinaan ja lähdin sitä toteuttaa. Et jos ajatellaan, että mikä se, kun saa hyvän idean, että mitä se vaatii, että se lähtee toteuttamaan niin pitkälle kuin mä oon sen tehnyt. Eli toteuttanut sen idean tässä tapauksessa maailman pienimmän pesulan, eli liikkuvan mattopesuauton. 3 vuoden tuotekehittelyn jälkeen sain sen tulille ja sitten se piti lähteä kaupallistaa ja siinähän olikin sitten ihmettelemistä. Eli keksintö piti saada alkuperäisen projektisuunnitelman mukaan 10 kuukaudessa valmiiksi, mutta mä sain menee siihen 2 vuotta 10 kuukautta ja jokainen voi kuvitella, mitä se teki kassalle. Eli siinä vaiheessa, kun keksintö oli valmis, niin oli 500 000 velkaa ja asiakkaita ei ollut, mutta keksintö oli piru hyvä. Auto toimi kuin enkeli ja pesi 64 tunnissa mattoja ja pesi ja kuivasi, niin, mutta ei ollut asiakkaita ja kassa tyhjä ja konkurssin partaalla oltiin, että mitä tehdään. No mä mietin, että mistä mä saan nopeasti kassavirtaa ja tässä bisneksessähän sitä saa taloyhtiöltä. Eli siellä on valtava mattokanta, mitkä on huonosti hoidettu ja sinne näyttämään autoa hullun lailla. Eli mä menin ton auton kanssa yleensä isännöitsijä toimistoa. Tämähän oli hyvä näytettävä, kun voi niinku pesulaa ja asiakkaan luokse, ettei tarvi asiakkaasta pyytää pesulaa, että sinne ne olisi tuskin lähtenyt. Eli mä vein likaisen maton ja pullapussin ja pyysin kaikki isännöitsijät katsomaan tätä autoa ja pesin sen maton, että ne omin silmin näki, että herra jästä, sehän on ihan puhdas, kun se tulee toisesta päästä ulos ja kuiva. Ja tätä mä tein todella aktiivisesti ja kontaktoin asiakkaita, kunnes pikkuhiljaa alkoi tulee keikkaa ja mikä parasta, alkoi tulee niitä toisia tilauksia. Mä oon aina sanonutkin, että huonokin myyntimies myy yhden keikan, mutta että se saa toisen tilauksen, niin silloin voisi miettiä, että tässä alkaa olla ideaa ja asiakas on niin kuin luottaa ja uskoo. Näin me tehtiin. Me tehtiin 3 vuotta tämmöistä työtä ihan todella sitkeästi ja 3 vuoden kohdalla alkoi raha-asiat selviämään. Lainat oli hoidossa, kassavirtaa tuli, patentoinnit kaikki saatiin hoidettua. Meillähän on patentoitu tämä Venäjällä ja USA:ssa ja EU:ssa. Venäjällä patentit on myönnetty, USA:ssa ja EU:ssa on tämä prosessi vielä kesken. Joo, että kaikki oli niinku hanskassa ja sitten tuli semmoinen myötäkäyminen, että Turusta suuri puhtausalan yritys otti yhteyttä ja halusi auton Turkuun ja niin mä myin lisenssin turkulaiselle yritykselle, joka laittoi tämän auton toimintaan sinne ja sehän on nyt tehnyt hyvää työtä siellä Turussa ja rannikolla aina Ouluun asti, Tamperetta ynnä muuta. Eli me saadaan koko ajan tästä markkinasta kokemusta täältä Etelä-Suomesta, missä meillä on jo yli 1000 taloyhtiöä ja nyt tuolta rannikolta Turun seudulta. Eli tämä on hirveän tärkeää, tämä kokemuksen ottaminen, että sitä ei voita mikään. Okei, no siinä on semmoinen 3 vuoden sääntö, mikä mulla on pyörinyt mielessä, että 3 vuotta kestää näköjään, että jos joku asia jää henkiin. Ja mulla on käynyt 3 kertaa elämässä näin, että ensimmäisen kerran jo 86, kun me perustettiin 2 kaverin kanssa yritys, jota me lähdettiin ylös ajaa. 3 vuotta tehtiin todella kovaa työtä ja esiteltiin asiakkaille ja järjestettiin kaikkea tilaisuuksia. 3 vuoden kohdalla me ei enää päästy oikein konttorista ulos, kun alkoi puhelin soimaan ja asiakkaita riitti ja otettiin henkilökuntaa, kunnes siitä meni sitten vuoteen 2003, niin sijoitusyhtiö osti tämän meiltä pois vuonna 2003. Et se kesti sen 3 vuotta. 3 vuotta kesti myös tuo tuotekehittely, vaikka mä luulin, että 10 kuukautta riittää, niin 3 vuotta siihen todellisuudessa meni. Mutta autoskin tuli todella hyvä. Eli kannattaa niin kuin laittaa aikaa. Tämä on nykyisin tämmöistä kvartaalitaloutta koko ajan, että 3 kuukaudessa katsotaan, että mitä tapahtuu tässä keksimisessä ja tuotekehittelyssä kautta kaupallistamisessa. Se on kyllä naurettava aika, että pitää varata enemmän aikaa. 3 vuotta meni myöskin tuohon, että mä totesin, että taidettiinpa selvitä. Tämähän oli keksintö, mikä ottaa niin kuin ilmaa siipiensä alle, kun turkulaiset tuli ja raha alkoi tulee ja kaikki niin kuin selkesi. Se oli marraskuussa 2008, kun oli ensimmäinen kaupallinen pesu kohteessa ja turkulaiset tuli 2011 marraskuussa. Tämän jälkeen ollaankin sitten tehty kovaa työtä ja harjoiteltu täällä Suomessa tätä konseptia ja tällä hetkellä ollaan siinä tilanteessa, että
mietitään mainosmattoja ja tämmöisiä logomattoja. Että mainosmattopinta on oikeastaan ainut suuri pinta, mikä on vielä myymättä mainostarkoituksiin. Ja me tehtiin tuohon Risto Räppäjän elokuvaan ensimmäinen mainosmatto 150x300, joka sai todella hyvän palautteen. Oli todella hyvä laatu, niin se kuva siinä. Ja sitten iso kuvahan on se, että alettaisikin myymään. Esimerkiksi K-kauppias on hyvä esimerkki, jolla on muutama 10 000 tuotetta hyllyssä, että se myy sen mainospinnan mattoon sinne sisäänkäynti jollekin tavarantoimittajalle. Esimerkiksi Coca-Colalle, että sinne tehtäisiin 5 metriä pitkä ja 150 senttiä leveä matto ja siihen lyötäisiin Coca-Cola keskelle, niin sehän olisi todella, todella hyvän näköinen. Ja sitten varmaan matka jatkuu maailmalle tässä, mutta jos tiivistät vielä, niin mitä teitte oikein ja mitä teitte väärin? No oikein tehtiin ainakin se, että mä olin niin kuin henkilökohtaisesti koko ajan tässä mukana. Eli mä lähdin sinne juoksuhautaan asiakkaan luoksi kysymään, mitä asiakas haluaa näyttää tätä autoa ja sinne asiakkaan iholle ja haastattelemaan ja kuuntelemaan asiakasta. Ja se on ollut suuri menestys, että asiakkaathan se viime kädessä päättää tämmöisen keksinnön, että jääkö se henkiin vai eikö se jää. Ja yksi asia on myöskin se, että hintatasohan on oleellista, että asiakashan sen kertoo, mitä ne on valmiit maksaa tästä. Eli yllätys oli se, että asiakkaat todellisuudessa on maksanut tästä meidän palvelusta enemmän kuin mitä perinteisillä menetelmillä saadaan. Me ollaan saatu semmoista 20-30% enemmän laskuttaa tällä konstilla. Ja se on ollut tietysti hyvä asia, että kassa on saatu sitäkin kautta koko ajan paranemaan ja paranemaan. Väärin ollaan tehty ehkä se, että mä lähdin niin kuin takki auki soitellen sotaa, että kun mä lähdin kehittämään tätä konseptia ja konetta, niin mä en ottanut mitään yhteyksiä en keksintösäätiöön eikä paljon muuallekaan ja kuvittelin, että tämä on helppo juttu. Ja on todella yllättynyt, että aikaa on mennyt näin pirusti. Yli 8 vuotta keksinnön aloittamisesta mä oon tässä vaiheessa. Mutta kuitenkin kaatunut koko ajan eteenpäin, mutta vauhti on ollut aika paljon hitaampi kuin mä oon kuvitellut. Ja yksi väärin tehty asia on, mikä sitten opetti tietysti, että mä oon oppinut tässä prosessin aikana, että ei ole oikeastaan virheitä tai epäonnistumisia, ne on vaan ohjureita, mihin suuntaan pitää lähteä kulkemaan. Että ne pitää ottaa sellaisena. Yksi oli se, kun yksi konsulttitoimisto tai monetkin halusi meitä viedä maailmalle heti alussa ja yhteen haksahdettiin ja lähdettiin Ruotsiin heti, kun tämä oli vuoden vanha. Niin ne etsi meille siellä kumppania. Ruotsalainen konsultti, paikallinen etsi, joka ei tuntunut tätä bisnestä eikä autoa eikä oikein tekniikkaakaan. Ja löysi meille Tukholmasta sitten 4 kontaktia ja me käytiin autoa näyttää siellä Tukholmassa, mutta se ei oikein johtanut mihinkään, koska se oli vääränlaista asiakaskuntaa ja tämä oli liian alkuvaiheessa. Tässä ei oikein ollut niin kuin lihaa luiden ympärillä, niin kuin sanotaan, että siinä me opittiin se, että täytyy harjoitella täällä Suomessa todella hyvin ennen kuin lähdetään viemään pidemmälle.